Morjesta vaan tästä kaikille. Ja se on Jussi PvP Noovistella jälleen. Ja nyt ollaan World of Tanks Blitzin parissa taas. Tai no, en mä tiedä, onko se taas, mutta tämä. Tänään me päivitetään mun nopeinta tankkipalat. Ja tästä tulee olemaan pian toinen versio. Mutta tietokoneella aion ihan kuvata. Tulee vissiin samana päivänä SU85B tällä kertaa. Tai, no, en mä muista oliko se viime kerralla, mutta aivan sama. Tietokone sanoo, että se päivittää. Se päivittää varmaan aika äkkiä. Mutta nähdään jossain toisessa. No niin, nyt ollaan tattaissa. Ja ja sama. Mennään tästä varmaan niinku tosta oikealle. Jos tosta edes pääsee. Ei pääse. Mennään täältä. Täältä pääsee. Käytämme seinien läpi. Tää ei ole varmaan nopein, mutta täällä on jotain. Tästä. Tähän johonkin. Varmaan voisi kokeilla. Ei nähdä ketään. Sitten mennään lähemmäs. Siellä taitaa olla kaikki. Paitsi Marder 2, jonka mä ammun kahdesta. Se ampuu mut kahdesta. No niin, jotain ammuttavaa. Tule. Noin. 223. Ei tuu enää lähemmäs. Nyt ammutaan hitsi. Se osutaan ohi. Ensimmäinen kuti ohi. Täällä ampuu suoraan tuohon. Hain teloja. Sain telat ja tein damagea. Nyt joku muu osui myös mun DV2. Haluan ampua sitä. Panther 3 tuli tuohon ärsyttävästi. Sitten mennään tappaa T46. Ihan sama, mä saan entoviesti. No, ja kuoli. Aivan sama, nähdään seuraavan matsin parissa. No niin. Nyt sitten jatketaan KV1 ja kun tuossa on vaunuja vastustajan puolella, kun 4 minuuttia kuvattu. Näkyy vasemmalta. Joo. Ja sitten tää pelin saa Androidille, Applelle, tietokoneelle. Mä en ole varma saako se BlueStacksilla, mutta ehkä. No niin, kaikki vasemmalle. Huutaa Nashorn. Jos on pakko, niin köysit mä menen. Saadaan apureita, vähän KV1. Loistava panssarointi. There is QV1. En osunut. Nyt se osui muuhun. Toi kimpos.
sitten KV1 lähtee tulemaan. Niin. Sitten vähän T34 päähän. KV1 sieltä varmaan ihan just tulee. Täällä on Jackson. Sitä päähän. Eikö? KV1 se just voi tulla. Ja Jacksonin uudestaan päähän. Ja pistää KV1 eka. Ja nyt tuli toinen KV1. Piilotan etupanssarin. Ja lähtään kupolaan. Kimposin ekan kerran. Ei pysty tekemään mitään. Mä hain taas kupolaa. Ei läpäise sitä. Ehkä vähän aggressiivisesti, mutta aivan sama. Sitten mä en jaksa skipata tätä. Niin mä jatkan. Toi on vielä taistelusta toinen. Me mennään T40. Mä katon, pystyn mä päivittää jotain. Ja vastaus on ei. Mä haluan mitään, koska tää näytti ihan sairaan hyvältä. No. Mennään tällä ja saadaan aikaan. Ja näin. Jotain täältä tuli. Tai tällaista. Kyllä mä uskon, että me tää voitetaan. Tää näyttää aika helpon näköiseltä. Jos Cruiseri Vellosen derppi. Se voi varmaan ampua T82. Toivottavasti T82 on derppi. Ja sillä on se toiseksi paras sitten. Ei derppi. Osaamme me oikein. Valentinäätillä on se tavallinen tyyppi. Mä katsoin oikein, niin on. Tästä kun saisin jonkunmoisen shotin tonne. Jullukit. Mennään kehään. Testenaa. No ei tähän. On tänne. Olet minä ottanut vaikka kuitenkin. Mun mielestä on se paras. Mikä on suvarattina Ati tällä hetkellä. On tää tykkyy kans aika samanlainen. Ja mun mielestä parempi. Mulla on Valentina. Tää mä mietin joku 10 minuutin videon. Tai 9, niin tää taitaa olla just sellainen. Olisiko ammuttavaa? Ei. Muuttaa. Divi2. Se ei edes huomaa mitään. Voidaan me kai sitä ampua. Nyt sä vasta huomasit, mitä ihmettä. Sitten vähän lisää. Ja sitten alkuun. Se ampu. Ja nyt minä menen. Ottaan sitä päähän. Ai. Mä taisin kuolla. Sama. Tää video tässä ja se on moikka moi.